Joo, kiitoksia ja lämpimästi tervetuloa THL tähän Isähoitaja-hankkeen loppuseminaariin. Työskentelen tosiaan hyvinvointiosaston johtajana täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Tämä kysymys sukupuolten tasa-arvosta niin työelämässä, perheessä kuin kaikilla elämänalueilla taitaa olla niitä pohjoismaisia keskeisiä perusarvoja. Ja itse asiassa, kun meillä Pohjoismaissa ja Suomessa on kattavat hyvinvointipalvelut, kattava sosiaaliturva, se edellyttää sitä, että työikäisen väestön keskuudessa on korkea työhön osallistumisen aste. Ja tämä koskee tietysti myöskin pienten lasten vanhempia. Ja tutkimusnäyttö kertoo siitä, että itse asiassa perhevapaat ja lasten päivähoitojärjestelyt ovat ne keskeiset keinot, joilla voidaan vaikuttaa työn ja perheen yhteensovittamiseen. Nämä perhevapaat ovat tietysti tarkoitettu sekä isille että äidille, mutta käytännössä äidit käyttävät niistä edelleenkin valtaosan, vaikka tietysti muutosta tasapuolisempaan suuntaan on tapahtunut. Perhevapaiden käytön vaikutuksista on kyllä erittäin vahvaa tutkimuksellista näyttöä, siis perhevapaiden käytön vaikutuksista naisten työmarkkina-asemaan. Ne vaikutukset heijastuvat sekä naisten rekrytointiin, ne heijastuvat työuralla etenemiseen, palkkatasa-arvoon ja esimerkiksi siihen, millä tavalla eläkkeet kertyvät, minkälaisia eläkkeitä naiset vanhuuspäivinään saavat. Nämä on tietysti niitä varjopuolia, mutta sukupuolten työnjako ei ole silti yksinomaan. Tämän työn ja toimeentulon kysymys on vielä paljon syvemmistä asioista. Kyse on myös vanhempien ja lasten hyvinvoinnista. On kysymys isän itsenäisestä hoivavastuusta ja hoivataitojen kehittymisestä, mutta ehkä kaikista tärkeintä on korostaa sitä, että isän ja lapsen läheinen suhde on itsessään monella tapaa tärkeä sekä isälle itselleen että lapselle. Meidän pohjoismaisessa vertailussa suomalaiset isät ovat häntäpäässä, kun katsotaan isyys- ja vanhempainvapaiden käyttöä. Pohjoismaisia tilastoja on siitä, millä tavalla raskausaikana, lapsen synnyttyä tai adoptioiden yhteydessä nämä etuuspäivät, minkä pituisia ovat, tai kuinka paljon etuuspäiviä isät käyttävät, miehet käyttävät. Ja näiden etuuspäivien määrä Norjassa, Ruotsissa ja Islannissa on 2-3-kertainen verrattuna Suomeen. Tanskassa ollaan suurin piirtein samassa tasossa. Ja tutkimusten perusteella tiedämme, että nämä isille kiintiöidyt vapaat ovat tehokas keino vaikuttaa miesten vapaiden käyttöön. Tämä vuosi on itse asiassa se juhlavuosi, kun tulee 40 vuotta siitä, kun isyysvapaa tuli Suomessa voimaan. Ja sitten me näitä perhevapaita on tietysti useaan otteeseen hieman muokattu. Ja vuoden 2013 alusta lukien 3 viikon isyysvapaa ja 6 viikon isäkuukausi yhdistettiin. Ja näin ollen nykyisin isillä on oikeus 9 viikon ansiopäivärahalla korvattuun vapaaseen. 3 viikkoa siitä voidaan pitää yhtä aikaa, kun lapsen äiti on äitiys- tai vanhempainvapaalla. Ja tätä vapaata isät voivat käyttää siihen asti, kun lapsi täyttää 2 vuotta. Lähipäivinä, lähiviikon aikana varmastikin on määrä hallituksen linjata, millä tavalla perhevapaata jatkossa Suomessa uudistetaan. Ja ymmärtääkseni tässä pohdinnassa on 2 keskeisintä kysymystä. Yksi on se, mikä on isille kiintiöidyn vapaan määrä, ja toinen keskeinen kysymys koskee sitten näitä vapaan käytön joustavuutta, joka ei ole suinkaan vaan yksiselitteinen asia, että joustavuuden lisääminen kaikilla ulottuvuuksilla olisi myönteistä. Mutta tänään puhumme siitä, mitenkä nykyisin voimassa olevan perhevapaajärjestelmän puitteissa isät käyttävät ja miten isät saataisiin käyttämään perhevapaita ja jakamaan lasten hoitoa äidin kanssa. Tätä EU-rahoitteista Isä hoitaa -hanketta
ovat toteuttaneet terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ohella työterveyslaitos sekä sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikkö Miessakit ry:n kanssa yhteistyössä. Tämä terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen rooli on ollut tuottaa tietoa perhevapaiden käytöstä ja käytön esteistä. Meillähän on pitkältä ajalta 2000-luvulta Tilastokeskuksen tasa-arvobarometriin tuottamaa tietoa siitä, että miten yleispiirteitä kokoaikaisessa työssä olevat palkansaajat kokevat perhevapaiden käytön helppouden tai vaikeuden. Näitä tietoja on yksityiseltä ja julkiselta sektorilta ja siis se, että miten palkansaajat ylipäätään näkevät tämän tilanteen. Mutta THL:n tiedonkeruun rooli on nyt sitten kysyä isiltä itseltään tietoa perhevapaiden käytöstä, siitä, miten isät ovat kokeneet näitä esteitä ja minkälaisia syitä on ollut siitä olla käyttämättä vapaita. Ja haastatteluja on tehty myöskin työpaikkojen esimiehille. Työterveyslaitoksen rooli on ollut sitten kehittää näitä toimivia käytäntöjä työn ja perheen yhteensovittamiseksi ja isien perhevapaan käytön tukemiseksi. Ja sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikön yhdessä Miessakit ry:n kanssa on sitten toteuttanut mittavaa tiedotuskampanjaa. Tarkoituksena tietysti lisätä tietoisuutta perhevapaan mahdollisuuksista ja edistää niitä myönteisiä asenteita ja käytäntöjä perhevapaiden käyttöä kohtaan. Tasa-arvon tavoitteellinen edistäminen on tietysti työnantajan velvollisuus. Ja me tiedämme, että työpaikkojen asenneilmapiiriä voidaan muuttaa. Ja siihen tämäkin hanke on osaltaan tähdännyt. Ja myöskin perheiden sisällä, perheiden omatkin näkemykset äidin ja isän työnjaosta ovat sekä perheiden kesken erilaisia, mutta myöskin perheiden oma harkinta voi muuttua. Mä sanoisin, että työpaikkojen perheystävällisyys on sellainen tasa-arvoteko, joka samalla ilmaisee työnantajan arvostusta henkilöstöön kohtaan. Ja toivon, että tämä Isä hoitaa-hanke on sitten luonut entistä parempia edellytyksiä isien perhevapaiden käytölle, niin että tämä perhevapaiden käyttö mahdollisimman hyvin vastaisi sitten perheiden omavalintaisia toiveita ja tarpeita. Näillä viesteillä hyvät täällä paikalla olevat ja tilaisuutta muutoin seuraavat, toivotan teidät kaikki vielä lämpimästi tervetulleeksi. Kiitos. Kiitos, Tuire.